Tervetuloa Helsingin jäähallin ammattilaisiltaan, jonka järjestää Kingstalli, ja tämä on vuosituhannen viimeisen syyskuun 6. päivänä käyty ammattilaisilta, jossa tarjolla on 3 raskaan sarjan paidattomien kamppailua ja 1 raskaassa keskisarjassa, jossa ottelujuuri onkin alkanut. Raskaan keskisarjan painorajahan on 79,3 kiloa, ja siinä kohtaa vasenkätinen suomalainen ja helsinkiläinen, aikanaan amatöörinä paita päällä, Viipurin nyrkkeilijöitä edustanut Harri Hakulinen. Hän on 26-vuotias tämä Harri Hakulinen, ja otellut jo paidattomana vuodesta 1996 lähtien. Hän on 26-vuotias ja tämä on vuoden ensimmäinen kamppailu hänellä. Vastassa on Triplet Yhdysvalloista, kokenut kehäkettu, jolla toki iltapäivä paistaa jo takaraivolta, mutta kyllä hänellä vielä tehoja löytyy, tarkkuutta ennen kaikkea. Se näkyy hänen kevyestä liikkumisestaan taaksepäin. Harri Hakulinen edusti amatöörinä kansallista huippuamme sarjoissa 71 ja 75 kiloa, ja sitten nousi tähän raskaaseen keskisarjaan, jota Englannissa kutsutaan myöskin nimellä Cruiserweight, eli risteilysarja, jossa käydään tuon kovan keskisarjan ja raskaimpien painoluokkien, siis raskaan sarjan painoluokkien välillä. Harri Hakulisen mitta kyllä riittää raskaampiinkin painoluokkiin, kuten näette, hän on hyvin lihaksikas mies. Tässä ottelun ensimmäisessä erässä hän pyrkii hallitsemaan ottelua, ja Triplet käy heti ottelussa puolustuskannalle. Ja tässä Hakulinen vasenkätisenä erottuu sillä, että nyrkkeilijä aina pitää paremman käteensä takana, eli vasen käsi on takana ja oikea käsi edellä. Kevyesti eteenpäin mennen nuo Viipurin nyrkkeilijöiden värit edelleenkin seuraavat ammattilaisena Harri Hakulista: musta-punainen, eli Karjalan värit alun pitäen. Hakulinen hakee itselleen iskupaikkaa, lyö takimmaisella kädellä sekä alaa koukkua että myöskin siitä kontraten ylös. Ne ovat tehokkaita lyöntejä. Hakulinen oikeastaan voisi sanoa, hän on parempi nyrkkeilijä kuin mitä ehkä päälle päin näkyykään, vaikka tässä hän kyllä painostaa, sillä hänellä on kummallinen tapa jännittää melko tavalla. Ja ensimmäinen erä päättyy, ja jos nyt pannaan siitä sitten pisteitä, niin kyllä se ainakin 1 ottelun pisteellä meni varmasti Hakuliselle. Ammattinyrkkeilyssä on se erikoisuus, ja syytä myöskin muistaa samalla, kun tätä kehän kauniimpaa puolta nähdään numeronäytössä. Täytyy muistaa, että nyrkkeily on kauniitten naisten ja rohkeitten miesten laji, niinhän siitä sanotaan. Täytyy muistaa, että ammattinyrkkeilyssä on toiset säännöt kuin amatöörinyrkkeilyssä. Siinä saa pisteosumia, mutta myöskin iskun painon suhteen. Siis toisin sanoen kovasta lyönnistä, jos niitä on 1-2 erässä, voi voittaa erän, vaikka kaveri naputtelisi 10 kevyempää osumaa. Tämä täytyy aina muistaa. Ja jos vastustaja lyödään lattiaan, on se automaattisesti 1 suorituspisteen veroinen homma. Ja sitten tietysti ottelut eivät pääty kehätuomarin keskeytykseen, vaan ne päättyvät tekniseen tyrmäykseen, jos ottelu keskeytetään. Ja yksi ero amatööri- ja ammattilaisnyrkkeilyssä on nyt, kun käydään tämän Hakulinen Triplet-ottelun toista erää. Ja Hakulinen musta-punaisessa värissä, oikea käsi edellä, vasurina vie ottelun tahtia. Todellakin on muistettava, että tuomari ei pystyssä lue koskaan lukua. Hän keskeyttää ottelun, jos katsoo sen tarpeelliseksi, kun mies on pystyssä. Ja silloin kyseessä on nyrkkeilyssä, ammattinyrkkeilyssä TKO, eli teknillinen tyrmäys. Tripletin pitkä oikea tuollainen lääpäisy ei tavoita Hakulista. Hakulinen hakee koko ajan hyvässä puolustusasennossa eteenpäin vieden ohjaten etumaisella jalalla ottelua. Triplet näyttää jo toisessa erässä selvästi olevan vaikeuksissa. Hän ei oikein tiedä, mitä hänen pitäisi tehdä. Ja Hakulinen ottelee erittäin intensiivisesti ja hyvin. 26-vuotias toukokuussa Helsingissä syntynyt Harri on ottelijana ollut aina erittäin huolellinen. Ehkä tuollainen räiskyvä irtiotto häneltä puuttuu, mutta toisaalta, kuten nähdään, hän on umpivasuri, lyö vasemmalla oikein hyvin, mutta etumainen käsi voisi tehdä enemmän töitä. Triplet aavistaa lyönnit aika selvästi. Otteluja Hakulisella on takana niin, että hän on vuonna 1996 aloittaessaan otellut 2 pistevoittoa Helsingissä. Mark Dawsonista Englannissa ja Darren Ashtonista saman maasta 4 pistevoitot, mutta sitten
tuli ratkaisematon myöskin englantilaista P.R. Masonia vastaan Helsingissä, sekin neljän erään kamppailu. Kolmas erä ilmoittaa numerotyttö meille, alkaa seuraavana tässä kuuden erän ottelussa vuonna 1997. Hakulinen kohtasi ensin Englannissa Kevin Burtonin ja voitti teknillisellä tyrmäyksellä kolmannessa erässä, mutta hävisi sitten Ranskassa Pont-en-de-Merissä Jean-Marc Normekille, jonka kotimaa on Ranska. Se tuli pisteen kuuden erän ottelussa, mutta siellä päin maailmaa on vaikea voittaa pisteen. Siellä on lyötävä ukko ulos, kuten termi kuuluu. Sitten hän otti arvokkaan voiton vuoden 1997 syyskuun viimeistä edellisenä päivänä. Vastassa oli Yhdysvaltain Tim St. Clair ja hän voitti pisteen kuudennessa erässä. Hakullisen voittoputki jatkui vuonna 1998 ainoassa ottelussaan. Hän kohtasi Lake Worthissä Floridassa Gary Andrewsin Yhdysvalloista ja se voitto tuli teknillisellä tyrmäyksellä kolmannessa erässä, ja nyt on siis vastassa tämän vuoden ainoassa ottelussa tähän mennessä Kip Triplett Yhdysvalloista, joka on taas tullut valtameren tälle puolelle. Harihan on harjoitellut silloin tällöin, käynyt Floridan auringon alla, siellä kun on helpompi ulkoilmassa harjoitella. Täällä ulkoilmassa voi tulla hieman kylmä, ainakin jos on ilman paitaa ja pikkuhousu silloin. Triplett on siis nyt tässä vastassa. Ei mikään merkkihenkilö kehässä, mutta hänestä käytettäisiin Yhdysvalloissa nimitystä Solid Citizen, eli kunnon kehätyöläinen. Hän antaa vastusta lyönen lähellä, mutta iskut eivät ole painavia. Ja tässä tapauksessa, kun odottelemme tietysti illan pääotteluja, jossa tulevat Sami Elovaara sekä Venäjä-Saksa-ottelussa Gizmejev Sidon, ja tietysti ennen kaikkea Toni Halme, kun raskaan sarjan kamppailut alkavat. Yleisöä on Helsingin jäähallin tummennetuilla lehtereillä tupa täynnä, kuten asiaan kuuluu. Ammattinyrkkeily elää hyvää huippukautta. Kiitos Toni Halmeen, joka on tuollainen kassamagneetti. Hakullisen pistejohto on selvä, mutta hän ei saa vastustajaa kiinni. Jotain jäykkyyttä hänellä on ottelussa. Hän hakee vasemmalle paikkaa, joka tulee vartaloon tällä kertaa, mutta jää lyhyeksi. Ja koko ajan vielä taaksepäin. Triplett on tarkka kaveri. Näköjään parta ajamatta. Oikein tarkkaan sääntöjen mukaan parta pitäisi olla ajettu ja rajattuna. Sitä saa toki olla, mutta leuan kärki esimerkiksi pitäisi olla vapaana, mutta näistä tehdään nykyisin vapauksia. Miehet tulevat kehään harjoituskauden jälkeen parta ajamatta. Sen sijaan Hakulinen on suhtkot siistissä kunnossa. Hakulinen on pyrkinyt koukuilla ratkaisuun ja se hänellä on nytkin mielessä. Ottelu junnaa ehkä hieman tasapaksusti, mutta toki onhan tässä iskujen vaihtoja. Ja ennen kaikkea Hakulinen myöskin pyrkii vastustajalta väistelemään sen sijaan Tripletillä. Kuten vasen käsi tuossakin näkyy, sitoo hyvin herkästi. Hän menee vastustajaan syliksi, iholle oikein niin kuin painitermi kuuluu. Ja siinä hän sitten nuhjailee mennäkseen otteluetäisyyden ulkopuolelle. Hän ei tunne tuollaista termiä kuin puolietäisyys. Hän menee hieman taaksepäin. Mikään peloton mies hän ei ole, mutta hän on päättänyt seisoa Suomessa täyden ajan tässä ottelussa. Ja sillä on tietysti oma merkityksensä. Sillä pistetappio ymmärretään valtameren takaa varsin hyvin, mutta sen sijaan, jos täällä rupeaa konttailemaan, voi olla niin, että tienestit menevät sitten enempikin muihin hommiin. Voi miehestä tulla äkkiä taakan kantaja satamaan tai joku muu vastaava, mihin tällaisia lihaksikkaita, hyvin treenattuja miehiä tarvitaan. Tripletin vasen menee jopa perillekin pari kertaa, mutta hänen otteluasentonsa kaipaisi kyllä vähän korjaamista. Suojaus on jonkin verran avonainen. Ja tietysti kun vasuri on vastassa, eli Harri Hakulinen tässä vaaleammissa housuissa, hörhölöt, rimsselöt, vyötärellä oleva Triplett pomppii pari kertaa iskuetäisyyden ulkopuolella. Nyt Hakulinen pääsi lyömään oikein hyvin vasemmalla. Vastustaja vetää henkeä jälleen. Ja nyt meni leukaperiin oikein kunnolla. Jälleen uudestaan Hakulinen jää paikalleen, jossa olisi voinut kyllä ehkä kokeilla lyhyttä suoraakin. Mutta nuhjaamiseksi tuo jollakin lailla vaan menee. Kehätuomari Esko Lehtosaari on, anteeksi, Esa Lehtosaari, hänen isänsä Esko Lehtosaari, oli suomalaisen amatöörinyrkkeilyn huipputuomareita, edusti muun muassa Suomea Belgradissa tuomaritoiminnassa, oli siis kehätuomarina Belgradissa vuonna 1961. Esa sen sijaan tyytyi amatöörinyrkkeily-uraan. Hän oli Suomen raskaan sarjan nuorten mestari, tosin silloin huomattavasti painavempana. Nykyisin hänen lajinsa on maraton, juoksu ja kuntourheilu.
Hän katsoo tarkasti näitä otteluja. Hän on ollut isommissakin otteluissa tuomarina, joten mitään. Nyt hän menee ja läpäyttää kavereita. Tässäkin ammattinyrkkeilyn ero on se, että ammattinyrkkeilyssä miestä aina läimästään, kun halutaan käsi irti tai miehet irrottaa. Ammattinyrkkeilyssä kielletään koskemasta miehiä. Erätaukoa on 1 minuutti, erän kesto 3 minuuttia, joten 1 minuutti aikaa huilata, kun lähtee viimeistä edellinen, siis 5. erää hetken kuluttua käyntiin. Triplet ei edes, hän ilmeisesti kärsii jonkinlaista nestevajausta. Juomaa ei pitäisi käyttää, vaan sylkeä tuo kurlutteluvesi pois, mutta sitä hän ei tee. Tässä 5. erässä Hakulinen edelleen jatkaa monotonisesti. Nyt tuli vasen pitkä suora ja se menee kyllä perille. Näitä Hakulinen olisi voinut viljellä vähän enemmänkin. Triplet näön vuoksi hyökkää myöskin oikea edellä. Ensin välillä lyönen takimaisen suoran ensin, mutta sillä ei ole tarkoitusta. Hänen lyöntinsä ovat aika voimattomat. Lihaksien koosta ainakin voisi päätellä, että pitäisi sieltä jotain löytyä, mutta miehen peruskunto saattaa olla sen verran heikko, ettei hän jaksa lyödä, tai sitten hän on tiitynyt osaansa. Motivaatio kehässä on aivan yhtä tärkeää kuin se, mitä siellä yleensä tekee. Pitää olla tappamisen meino ja meininki, vaikkei siellä ketään tuolla kehässä tapetakaan, vaan täytyy olla halu lyödä, niin kuin sanotaan ammattikielellä, vastustajasta läpi. Halu voittaa. Voiton tahto on nyrkkeilyssä hyvin tärkeä. Aikamoinen ruhje on nyt Hakulisen oikean silmän yläpuolella, kun hän ei vain menisi mies keskeytyskuntoon. Oikea yläkoukku jatkuu kovasti, junnaavasti, aivan samalla lailla Hakulinen menee päälle, mutta kyllähän on aivan ylivoimainen tässä. Hän ei vaan löydä reikää tripletissä, millä mies saataisiin kanveisen pintaan hartsin pölyä maistelemaan. Ennen hän pantiin todella hartsia tossuihin, nykyisen kumipohjien aikana ei käytetä mitään lisäaineita tossun pohjissa. Silloin olivat nahkapohjat. Näin tuo vanha sanonta tiestä kuuluu. Välillä Triplet kokeilee niskaa lyöntiä, josta saa tuomarilta huomautuksen ja varmasti myöskin pistealennuksen, sillä ne ovat kiellettyjä. Veljellisen ottelun merkeissä napautetaan hanskaa aina, että viis siitä ja edelleen fair play. Nyrkkeilijät ovat erittäin reilua porukkaa ennen kaikkea. Siellä kaunoja ei siitä, että toinen on lyönyt, kyllä todellakaan tunneta. Kummatkin tuntuvat olevan jo vähän puuduksissa, sillä irrottautumista ei tuomarin break nyrkkikomennon jälkeenkään oikeastaan tapahtu. Ja sitten 6. erä tulossa. Vielä vaikka tästäkin naista kehkeytyisi hyvä naisnyrkkeilijä. Naisethan ottelevat ammatikseen jo Yhdysvalloissa ja siinä täytyy sanoa kyllä, että siinä ei vastustajia paljon säästetä ja väistötaito ei ole vielä naisille mennyt perille asti. Tämä ihan kaikella kunnioituksella, koska naisnyrkkeily on täysin alullaan vielä ammattitasolla Yhdysvalloissa. Viimeinen erä. Harri Hakulinen ottaa kyllä hyvin poimia hanskoihinsa. Tripletin lyönnit, niitä ei montakaan ole mennyt, mutta ruhdin silmäkulmassa näyttää, että jotain kuitenkin on mennyt. Tuollaiset längelmävetiset roiskahdukset eivät tunnu missään ja ne on helppo torjua. Nyt mennään lähelle clinchiin, eli lähiotteluun, mutta ei siinäkään tule ottelua, vaan sitominen. Vasta isku, vasen menee kerran sisään, menee toisia kolmannen kerrankin, mutta seuraava 4. jää lyhyeksi. Hakulinen menee nyt vähän taaksepäin, Triplet pistää viimeiset hulinat liikkeelle, jos niitä nyt yleensä on miehillä olemassa. Sitten lyö Hakulisen tarkkaan suojaukseen kyynärvarsiin. Miehet enemmän painivat kuin nyrkkeilevät. Ottelussa on lopun alkua. Ottelu tulee todellakin loppumaan. Mutta taitaa käydä niin, että Harri Hakulisen on tyytyminen Tripletistä pistevoitto. Näin tulee tapahtumaan. Triplet on tuollainen puuduttavan yksitoikkoinen mies. Harri Hakuliselle kuitenkin arvokas voitto. Ja uralla on 1 miinusmerkintä, 1 tappio ja 1 tasapeli. Loput ovat voittoja. Kovin harvakseen Harri on päässyt ottelemaan. Hän tarvitsisi ehdottomasti otteluja enemmän. Iskukestävyys hänellä on hyvä. Iskuajoituksessa voisi vähän olla parantamisen varaa. Vasuurina hän on aina vaarallinen. Ja jos ei aina vaarallinen, niin tekee ainakin vastustajalle ikävän ottelun. Esa Lehtosaari menee jälleen väliin. Kippe lyö vasemmalla oikealla. Hyvin monotonista ottelua.
mutta toisaalta kyllä tuohonkin tarvitaan kovaa pohjakuntoa. Triplet saa oikeansa kerrankin sisälle, yrittää koko ajan silmäkulmaa, mutta tarkkana on myöskin Hakulinen, ei anna iskujen sattua. Ja Triplet menee kevyesti taaksepäin, sitten tulee eteenpäin vain nostaakseen kädet ylös koko suojaukseen ikään kuin, että voi anna armon aika kulua. Ja jokaisen erän tähän mennessä Hakulinen on voittanut ja uusia ei ole enää varastossa, joten ellei ihmeitä tapahdu, Hakulinen myöskin ottaa tämän ottelun itselleen. Triplet on aivan pelit seis. Ja nyt sitten ottelun tuomio, pistevoitto, kaikin tuomariäänin Harri Hakulinen.